parasta Jyväskylässä on se, että täällä meidän kotipihassa 15 minuuttia kun juna lähtee Helsinkiin. Matkamme käy Helsinkiin kuvaamaan. Siellä Eevi Teittinen on jo lämmittelemässä meille Helsingin kaupunkia valmiiksi. Kokeillaan ensimmäistä kertaa tälle, että lähdetään aamulla junalla ja tullaan illalla junalla takaisin. Koska säästöbudjetti. Eihän meille nyt rahaa riitä mihinkään hotelleihin ja muihin, nyt tullaan samana päivänä takaisin. Hyvät matkustajat, tämä on Intercity-juna Helsinkiin. Seuraavat pysähdyspaikkamme ovat Jämsä. Hyvää matkaa i Tåget Finnsen restaurantaan. Trevlig resa. Reissun päätarkoitus on siis tehdä Eevi Teittisen kanssa treenivideo, Instagram-video ja valokuvia, koska sisällön tuottaminen on aina kivaa ja siinä semmoinen niin kuin sivuseikkana. Tafferin uusi mallisto. Tähän on hyvä julkaista tällä tavalla. Ja sitten jos oikein käy hyvää tsäkkää, niin meillä on vielä Eveitä Pistegren tulossa kans moikkaa. Ja iltapäivästä mennään ennen kuin lähdetään junalla takaisin, niin käymme moikkaa Renne. Yleensä me ihan näin aikaisin aloiteta aamua. Mutta silloin tälle tämä sopii ihan hyvin. No niin, ja oikein hyvää torstai huomenta vaan kaikille numero 2, joka yläkerrasta löytyy ekstra lippun kanssa matkustaville. Tänä vuonna ollaan paljon puhuttu siitä, että jokainen euro pitää saada hyötykäyttöön. Jokainen euro ja minuutti, sen takia meillä on eväät mukaan. Ei tarvitse mennä välttämättä syömään mihinkään. Kun välillä tulee niitä viestejä, että miten te kerkeätte kaikki tekee, paljon teillä on tunteja vuorokaudessa, mutta tässä me tehdään samalla töitä, syyään ja matkustetaan. Kaikki samaan aikaan. Niin saadaan mahdollisimman paljon irti jokaisen tunnista. Jälleen kerran pelkkää voittoa. Viimeksi kun oltiin yli 5 minuuttia etuajassa junaan, konduktori sanoi, että VR on tapojensa mukaisesti hieman etuajassa nauro päällä. Editoimassa tommona. Sehän näyttää hyvältä. Joo. Se on hyvä. Tää on siis täydellinen. Kato nyt. Koko on kun tekee hommia. Joku on vaan siis hajaille. Voisitko sä työntää? Huomaako, että se ei ole hirveesti nukkunut? Tuu Mä haluaisin aika selkeänä pitää sen, että minkälainen valmentaja mä oon. Mä en oo mitään fitnessvalmentaja tai tämmönen vaan niin kuin pikemminkin just perustaan kaiken tekemisen hyvinvointiin. Ja se on vähän katsotaan ylös hyvin. Tää on makee fiilis. Sitten eteenpäin. Tosi hyvä siellä, kun mä oon. Te
ete ykkönen ulos. Ja maalunvitsi jotenkin kaikki kohtaa. Mitä? Voisi blokkaa. Joo, ja entinen urheilija. Nykyinen, I don't know. Vaihtaisi se seksisen pelissä. Lopetti fitnessin. Tekee enemmän rahaa kuin ikinä. Playboyin. Muuni Dubaihin. Sale Espoon. Sale Espoon. Oli varmaan vittu asiakas. Kyllä. Ihan perussetti. Moro moro. Mä lähden häivittävästi. Saatiin siis eviteitti se video pakettiin ja... Toinen pieni suuri nainen tuli sitten paloon. Kuvataan Stistrikerin kanssa sellainen nopea päivitys. Ei mene liikaa häiritsemään hänen tekemistään, koska on seasoni päällä. Posket lommolla ja keskittyminen tapissani kisoihin. Ei häiritä liiaksi, ollaan vähän tämmöinen kauempana vaan kuvaamassa. Tuntuis, että palaset kaloksahtelee kohdalleen. Tuo videot paketissa ja kuvat tuli ihan perkeleesti kaikki. Saanko mä taas perkele? Sori. Ei saa sanoa perkelettä videolle, koska se tulee joku sanoa, että älä aina sano perkele. Oli tosi hauska. Näkee ihmiset niinku omana ittenään ilman niinku mitään ylimääräistä, niin yleensä sitten kuoriutuu aina tosi hauskoja ihmisiä. Joo, mulla on suurempi reitsi. Hyvän näköinen paita sulle. Eikö se on viimeisen päälle. Nyt on muuten viimeisen päälle tota noin, niin rätit. Kehotan kiinnittämään huomiota yksityiskohtiin. Hyvän näköinen. On. Uunituoretta. Koska näitä olisi saanut kaupassa? Se on pari viikkoa varmaan. Niin tästä hetkestä. Joka on sitten... Sä oot vaan pari tässä muutelta. Siis tosi hyvä. Sitä matsku on niin kuin... Mä niin, miten mä nyt kuvailisin tätä, mutta tämä ei ole niin kuin ihan perus kollegeja, mutta tämä on tämmöistä niin kuin... No, mutta se täyttäisi tekemään, että tämä on niin kuin aika mukava kevyt, että jos on niin hiostava. Orivedellä neulottu kangas. Tarviiko erikseen sanoa, että vähän väsyttää? Ei vaan vielä ei väsyt, kohta väsyttää. Tullaan junassa lähdössä kotiin Jyväskylään. Kello 7, lähdimme 6. 3 videoa. Kuvia. Sitten käytiin vaikka renne. Onnistunut päivä. Nyt voisi tässä matkalla katsoa vähän kuvia, kun oli niin hyviä kuvia, ettei malta olla katsomatta. Mikä parasta? Kaikki, ketkä näkii tänne, kysyy, mikä toi on ja mistä saa ja vitsi, kun on hyvä. Silloin ollaan onnistuttu. Reissuideahan oli myös kuvata videot, saada hyvää matskua, mutta tuo tää näytille ja näyttää se videolle, koska näitähän me tehdään. Renne naurku. Sitten kahvi on siellä Mannerheimin tiellä. Mä sanon, että tää on tuttu Monopolista.
Mannerheikin tie. Kyllä tässä oli suurkaupungin vilinää kyllä tarpeeksi nyt. Ai vitsi, siellä on nyt niin paljon videoita kuule nyt olisi niinku editoimatta, että nyt ei tarvis kyllä muuta tehdä kuin niitä. Mutta, ei vitsi, mä oon yli. Tää on hyvä. Mä uskon, että tästä tulee nyt semmonen uusia oikein niinku mullistus tulossa. Bufferin elämä. Ei olekaan huono. Kaikki ihastelee tätä paitaa. Näet se. En malttaa mennä ohi kun näkee. Voi vitsi, mistähän toi jatkaa sun tommonen pai. Oota pari viikkoa, niin sit tulee. Hyvä. Olisiko tässä over and out? Kyllä. Kiitos.